Hei, tiedätkö mikä päivä tänään on? No kerro minulle. Tänään on pääsiäinen. Aha, tiedätkö mitä se tarkoittaa? No kerro. Syödään paljon munaa! Oikein mahtavaa maanantaita ja viikon aloitusta kaikille. Se on jälleen viikkosi, voisi alkaa paremminkin. Ja pääsiäisedition, jos niin voisi sanoa. Nyt on toinen pääsiäispäivä ja toivottavasti kaikki ovat saaneet suunsa täyteen suklaamunia. Kyllä, suut makiaks toisin sanoen. Tämä on sitä hienoa aikaa, kun tässä välissä kuitenkin voisin sanoa kaikille teille, että kommentoikaas tuonne alaboksiin, että mikä on juuri sinun lempimuna. Pavun varsilla virvotaan toisiamme ja saadaan siitä palkkioksi munaa, suklaamunaa, karkkia. Karkkia, makeisia, kyllä. Ja hei, tällä videolla nämä kaksi pientä pupukaista tässä, jotka esittelivät jo itsensä, niin vähän antoivat osviittaa siihen, mitä me tänään tehdään. Tänään, kyllä, suu täynnä munaa saanut. Suklaamunia siis. Meillä täältä löytyy kaiken näköistä ja kokosta munaa jokaiseen makuun. On erilaisia värejä ja muotoja ja niin, kyllä. Joo, tänään olisi siis yksinkertaisuudessaan tarkoitus maistella näitä pääsiäisen suklaaherkkuja. Eli syödään siis suklaamunia ja tänne nyt on sitten jotain tämmösiä pupusiakin eksynyt, jotenka kai me sitten vaan laitetaan suut makiaks, aletaan hommiin. Ja niin, mä en oikein nyt tiedä vaan missä järjestyksessä tän aloittaa. Mitä täällä on? Täällä on smurfia ja barbimuna. Voiko olla barbimuna? Voi. Joo. Aloitetaan jonkunnäköisessä järjestyksessä. Laitetaan ne sillä lailla kivasti tähän. Ja yksi kerrallaan. Avataan siis muna. Muna. Kuoritaan muna ja maistellaan, arvioidaan kaikki nämä suklaaherkut, joita meille tänne studiolle on suotu. Ja kerrotaan sitten teille, mikä oli hyvää ja mikä ei. Ja koska nämä on yllätysmunia, niin mä en tiedä, pitäisikö meillä sellainen pieni ekstra näihin jokaiseen ottaa. Eli katsotaan myös se yllätys. Arvioidaan muna ja katsotaan yllätys. Näinhän me tehdään. Tästähän se sinunkin viikko lähtee käyntiin. Aloitetaan tämä tämmöisellä dinosauria munalla. En tiedä mikä tämä dinosauria muna on, mutta yllätys täälläkin ilmeisesti sisältä sitten löytyy. Avataan hienovaraisesti tämä paperikäärö. Muistatteko, tekikö joku lapsena sellaista, että se aina halusi avata tämä ja levittää, silottaa tämän käärön sitten pöydälle? Minä ainakin tein aina niin, että se piti, laitetaan tuo tuonne, että se ei mene rikki. Sillain, tää aina niinku sitten tältä toiselta puolen vissiin tasoitetaan, tää kyllä repesi jo. Sillain tasoitettiin tää folio. Mut käytetään näitä folioita nyt tässä syönnissä alustana. Tältä siis näyttää dinosauria suklaamuna. Ja varovaisesti. Tämä on vissiin ihan maan pelkkää suklaata. Sehän on mitään sellaista, mikä se on, kinderi vai mikä se on, missä on se valkoinen sisus. Otetaan siis haukku jokaisesta, maistellaan. Ja sanotaan, miltä maistuu. Tämä dinosauria muna maistuu ihan sellaiselta joulukalenterisuklaalta.
aivan samaa suklaata. Mikäs yllätys meillä täällä dinosaurian munassa sit on? Mahtavia nämä yllätysmunat. Katsotaan. Täällä varmaan on joku dinosaurusaiheinen yllätys meille. Joo, kerää koko sarja dinosauria. Mistä se näkyy? Tuolta se ehkä näkyy. Jos sen zoomataan sitten editointipöydällä. Erinäköisiä pikku olioita. Ja minä sain nyt jonkun tämmöisen pitkäkauluksen. Minähän tiedän. Tällaisen tunnen toisenkin, tällaisen pitkäkaulaisen dinosaurian nimeltä Mato. Katsokaa. Sen nimi on Mato. Minä olen Mato. Joo, mut siis tää suklaa. Mä tykkään joulukalenterisuklaista. No minä en niitä kalliita joulukalenterita tykkää ostaa. Koska paras suklaa on mun mielestä niissä muumikalentereissa ja kaikissa niissä. Laitetaan dinosauria tänne, maisteltu. Mä sanoisin, että semmonen solid 4/5 kyllä tähän starttiin. Mä oon aika tämmönen, tiedättekö, en tarvii mitään 50€ suklaakalenteria joululla. Mulla en muista, milloin mulla on viimeksi ollut jouluna joulukalenteri, mutta minä tykkäsin tästä. Tämmönen perus hyvä yllätysmunasuklaa. Sitten, no koska Barbie on tässä seuraavana, elikkä Barbie-yllätysmuna. Ja katsotaan, minkälainen muna täältä Barbie, minkälainen muna sillä Barbiella on. Ei kun, katsotaan, minkälainen suklaamuna tämä Barbie-suklaamuna on. No niin. Tää on kyllä niin tällainen prinsessamainen pakkauskin, että mä en tiedä, olenko mä nyt oikea tyyppi tätä syömään. Mutta katsotaan, tää pitää ottaa. Totta kai tämmönen prinsessapaketti pitää avata niin kuin nätisti ja hienosti. En mä tiedä, miten tän saa auki. Tämä, ei, no ei voi, nyt saa kyllä prinsessa vähän huonon kohtelun, koska minä en tiedä, miten tämä saa nyt sillä lailla kivasti auki, että se ei repee koko paketti. Hei, nyt minä löysin se. Noin, prinsessamuna. On prinsessalla aikamoinen muna. Siis tämä prinsessamuna on aikamoinen. No en tiedä, oliko se nyt kumminkaan ihan hirveän kivasti sanottu. Ui, mä rikon siis munan tällainen. Tosta niinku katkaisen sen. Tää kyllä tuoksuu hyvälle suklaalle. Tuoksuu hyvälle suklaalle. Siis tää on jännä. Tässä ei oo hirveästi makua. Vai söikö dinosauri ja muna minun makuaistini? Täytyykö tätä ottaa niinku iso palane? No ei lähe. En mä nyt niinku oikein vieläkään saanut tästä mitään. Mitäkö tää niinku... Koko puolikas muna tunkee suuhun. No niin, löytyyhän sitä makua. No, ei tämä prinsessamuna, ehkä sen ei kuulukaan olla niin hirveän hyvää. Ei mitään erityistä, ei oikeesti oikein mitään mielipidettä herätä. Mikäs täältä löytyy? Oi ihanaa! Ihanaa, onko täällä niinku Barbie? Keräily Barbie, joo, siis apua! Keräily Barbieita! Joo, kootaan tää. Minkäs Barbie minä nyt sitten sain? Tää on vähän niinku tämmönen Barbie-palapeli. Tästä yhdistetään ensin niinku yläkroppa ja alakroppa ja sitten laitetaan vielä tämmönen seisonta-alusta. Jos tää... Tää mahdu tänne. That's what she said. Eikä. Mitä? No niin, meni se ehkä siihen. No niin, saatiin seisova Barbie. Ihana. Siis apua, miten ihana. Joo, mutta laitetaan sekin nyt tonne sivuun dinosaurian kanssa. Oho, kaatu. Ehkä nämä pitää laittaa tähän pöydälle. Näkyyks nää hienot teille sinne? Siis niin hienot. Mä en kestä, miten hienot yllätykset.
Okei, kaksi yllätysmunaa avattu. Täällä on nyt sitten dinosaurian mato ja joku Barbie. I don't know. Sitten otetaan tästä seuraavaksi My Little Pony. Kyllä. My Little Pony -muna. En tiedä sitten, minkälaisia munia nuo hevoset tai ponit tekee, mutta katsotaan. Mä en tiedä, tää on kyllä pakattu, jotenkin saatu jotenkin ihan hirveän vaikeaksi tehty nämä avaamiset. Okei, ei kun kyllä se siitä lähtee. No repeeshän se kuitenkin. Voi perhana. Tää näyttää kyllä ihan samalta kuin toi Barbie muna. Onko se samasta prinsessamaasta? Tähän nyt tuli tämmönen joku ihme reikä. No niin. Sitten taas rauhoitutaan. Otetaan. Ehkä tästäkin täytyy ottaa tämmönen vähän isompi haukku kerralla, niin saadaan sitä makua. Ei, kyllä tämä on parempi kuin tuo Barbie. Siihen oli mennyt vähän, anteeksi. Mä oon sit pöytäkin ihan suklaassa. Ois tämä joku alusta pitänyt laittaa. Mikäs meillä täällä My Little Ponyssa sitten on? Maku, jos Barbie oli 1/5 mun mielestä, kun se ei oikein maistunut miltään. Helppo toki syödä suklaata, joka ei maistu miltään. Jotenkin tuntuu, että siitä ei tule edes äklö. Mutta tää My Little Pony, niin mä sanon 3/5. Tää on taas vähän tämmönen joulukalenterimainen suklaa. Voi ihania tämmösiä jotain ponijuttuja saa taas kerätä. Wautsi wau. Mut mikä tää niinku on? Tää tuntuu ihan keittiöluudalta, niinku samaa matskuu. Mut mikä tää on? Mikä tää? Ahaa! Nää laitetaan sormenpäihin, eli tää on niinku vähän semmonen niinku käsinukke. Hei! Minä olen Pikku Pony! Okei, en tiedä sit niinku mitä nämä munat on maksanut, mutta tämä yllätys, tämä Barbie yllätyskin oli varmasti niinku arvokkaampi ja kalliimpi tehdä, kun se on puuta. Toi on puumateriaalia, mutta tämä on tällaista jotain ihan ihme höttön töttö materiaalia. Tämän tekeminen on maksanut varmaan sentin. No ei varmaan toi Barbien kanssa tekeminen oikeasti on maksanut yhtään se enempää, mutta anyway. Otetaan sitten seuraavaksi Kinder Surprise, eli perinteinen suklaamuna, ja onpas muuten kiva tää design, tämmönen räväkkä tipunen tässä. Kinderi on kyllä, se on niinku klassikko, ellei se resepti ole sitten muuttunut. Ja tossa on jotain Kinder-pupusiakin meille maisteltavaksi. Uskoisin niiden olevan samaa suklaa sekoitusta. Ja Kinderiähän ei voi syödä mitenkään muuten kuin kerralla koko muna suuhun. Oi että. Joo. Syödäänkö ensin vai ei? Ensin me katsomme Kinderissä yllätyksen, koska se on Kinder Surprise. Joten katsotaas, mikä täällä on. Ankan vartalo. Nää onkin mielenkiintoisia aina. Ui, että Kinderissä on aina näitä ohjeita, että pääsee kokoomaan. Wow. Tänne pitäisi niinku vissiin. Jaa, tää on joku hemmetin vettä sylkevä ankka. Eli tänne pitäisi niinku pohjaan laittaa ensin vettä. Mut mikä tää on tää alusta? Tässä tuli jotain ihan... Jotain... Ahaa, joo, nyt mä ymmärsin. Nää on vähän haaleena nää. Tässä on tällaisia jotain laattoja. Täällä näkyy haaleesti niin kuin, tiettekö, värjät. Se siellä kun jotkut maalaa niitä kananmunia. Niin tähän pitäisi laittaa tänne ankan sisälle vettä. Ehkä me voidaan kokeilla tää niin kuin videon lopussa. Tuonne ankan sisälle vettä. Sitten sitä pyöräytetään niin kuin prrrr. Ja sitten nää laitetaan niinku tänne, ripotellaan ja tää ankka, se vesi kastelee nää ja sitten näihin ilmestyy värit. Joo, me tehdään tää videon lopussa. Kattokaa siis video loppuun ja tykätkää jo tässä vaiheessa. Mutta niin, Kinderiähän ei voi syödä mitenkään muuten kuin
Kerrallaan. Koko munasuu. Kinderi on klassikko. Ei voi olla, kukaan ei voi väittää, että tykkää kinderistä. On hyvä. On hyvä. Oi että. Sitten. Ei nyt mennä kuitenkaan kinderi. Nämähän on ihan pakko jättää viimeiseksi nää. Nää. Koska niille on tietty tekniikka, millä niitä syödään. Otetaan seuraavaksi sitten, kun vedettiin toi kinderi kerralla suuhun. Otetaan vähän tämmönen pienempi muna tähän väliin. Seuraavana meillä siis on maurikko. Anni siis kinderille, totta kai, 5/5. Niin ei niinku, no question. Anteeksi, unohin melkein arvioida. Mutta maurikunnaksen yllätysmuna. Joo. Mä oon kuullut, että jotain Ronin yllätysmuniakin on. En kyllä olisi. Onneksi sitä ei nähtävästi tässä ole. En olisi halunnut saada Ronilta yllätysmunaa. Tiedätte, kenestä Ronista kyse. Anyway, avataan maurikunnaksen yllätysmuna. Mieluummin vaikka sitten maurikunnaksi. Tämä näyttää taas kivalta. Tämä näyttää samalta kuin toi, mikä meillä oli ekana, toi dinosauria. Onkohan tämä yhtä hyvää? Mitä? Tässä on samanlainen sisusta kuin Kinderissä. Onks mua nyt huijattu, koska mä väitän, että toi Kinder on maksanut enemmän kuin tää Mauri Kunnaksen muna. Niin tää maistellaan nyt, että onko tää samaa kuin Kinder. Vastaus on ei. Vähän jotain samaa, mutta on kivemman kevyempi. Ei ole niin semmoinen hyökkäävä äklömaku. No katsotaan, mitä Mauri Kunnaksesta löytyy. Mauri Kunnaksen, mä oon aina tykännyt Mauri Kunnaksen kirjoittamista, kirjoista tai sarjakuvista, piirretystä, mitä ne ikinä onkaan. Mutta Mauri Kunnas Koiramäen, voisin kuvitella, että tämä on siis pyyhekumi. Siis hyödyllinen yllätys. Tosi positiivinen yllätys Mauri Kunnakselta. Meillä nyt on täällä näköjään meidän aarteiden edessä tuota roskia. Niin laitetaan tänne. Todella hyödyllinen kyllä. Siis pyyhekumi, mutta tämä täytyy vielä maistella. Joo. Vähän tässä on samaa kuin Kinderissä. Tää menee jopa paremmaksi kuin Kinderi. Jos Kinderi sai 5/5, niin tämä on kyllä nyt niin kuin viikkosi voisi alkaa paremminkin historiassa ensimmäinen 6/5. Oli pakko antaa, koska mä tykkäsin tästä enemmän kuin Kinderistä. 6/5. Nyt voidaan sitten hypätä jälleen. Ei. Taktinen veto. Me otetaan tähän yllätysveto. Taktinen veto, yllätysveto. Anyway. Otetaan tämmönen joku Kinderin yllätyspupu. Täällä nyt ei varmaan mitään yllätystä oo sisällä, mutta maistellaan tällaista Kinder-pupua. Miltä tämä sitten maistuu? Pupuli, tulehan tänne. Tule tänne. Minä syön sinut. Pupupaistia nytten pääsiäiseksi. No voi, onpa söpö suklaapupunen. Mutta pupuhan syödään aina korvista alkaen. Tässä oli pilli. No. Varmaan niinku kuuluukin maistua. Samalle kuin toi Kinderi. Eli no en mä tiedä. On se sama. 5/5 annetaan myös Kinder-pupulle. Mitäs meillä sitten täällä on? Otetaan tämä. Mikä tämä on? Sonic.
Sonic-yllätysmuna. Eli en tiedä, tiedättekö tätä vihreää siiliotusta, mutta meikäläisen lapsuudessa Sonicithan oli kovia pelejä. Niistä on tullut myös nyt sit viime aikoina pari leffaakin, jotka oli kyllä ihan hauskoja. Jim Carrey siellä, joo, tohtori munana. Kyllä, kyllä, tohtori muna, Dr. Egg. Kattokaa vaikka, Dr. Egg on hän englanniksi. Ja tämä on taas tällainen isompi yllätysmuna. Maistuukohan tää nyt sit, samalle kuin toi prinsessa tai noin. Ei. Aika jännä. Näin kaikki näyttää ihan saman valmistajan suklaamunilta. Mutta sanoisin, että Sonic munanne 4/5. Ei herra jumala. Tämä on samalta valmistajalta kuin My Little Pony. Nyt on niinku sitten Sonickikin. Onko nämä niinku samanlaisia? Ei, nämä ei ole sormen. Tämä tulee herra jumala kynänpäähän, mutta kyllä tämä nyt sormenpäähänkin voi laittaa. Mutta siis oikeesti, kuka helvetti haluaa tällaisen niinku yllätyksen? En ainakaan minä. Jotain hemmeti huopa. Et pääse edes jatkoon. Ei. Suklaa oli ihan hyvää, ihan hyvä. Ei, älä tipu lattialle. Mutta yllätys kyllä petti. Tiputti pisteitä. 2/5. Joo. Sitten, anteeksi, ei saa avata vielä. Meillä on Smurfi tai Smurfiina yllätysmuna. Seuraavaksi vähän pienempää munaa sitten välillä poskee. Suuhun syödään siis. Joo, vähän pienempi yllätysmuna syödään tähän väliin. Oi, anteeksi. Mikäs tää on sitten? Onko tää taas semmonen kinderkopio? Ei, ei ole. Tämä ei ole kinderkopio. Maurikungas oli. Smurfin muna. Tää on taas aika joulukalenterimainen suklaa. Kolme kautta viis. Menemme sille. Mikäs täältä sitten? No hemmetti, vihdoinkin jälleen taas tällainen niinku ihan fiksu yllätys lapsille. Eli kerättävä smurfihahmo. En tiedä kyllä kuka smurfeista tämä on, mutta sentään joku lelu. Minä halusin ainakin lapsen aina saada leluja, enkä mitään tämmösiä hemmeti halpoja huopapaloja. Mitäs meillä sitten on? Nyt on kyllä jo sen verran munaa mennyt suuhun, että alkaa kyllä vähän niinku yli jo tulla. Kuka tässä niinku, ei tässä ole taas mitään järkeä, että tänne on niinku näin paljon hommattu. Tuossa on vielä kaksi tuommoista ihan järkyttävän isoa suklaa pupua. Syödään paljon munaa! Mutta sitten, anteeksi, ei saa avata. Meillä on pipsapossu suklaamuna seuraavaksi. Tää on taas vähän isompi. Tää on kyllä yllättävän painava, jotenkin tuntuu toi yllätys tuolla, että olisikohan täällä isäpossu sitten yllätyksenä. Toivottavasti ei isäpossu tule tästä munasta. Avataan varovasti, katsotaan. Hyvin samanlainen tämä on kyllä kuin nuo, mitkä nuo oli nuo muut isommat munat. Maistellaan. No en kyllä tiedä. Aika solid. En mä tiedä. Jotenkin aika äklö kuitenkin. 2/5 pipsapossut. Mutta mikä tämä yllätys niinku on? Nämä ovat Peppa Pig kerättäviä jotain tämmösiä kumisen tuntuisia hahmoja. Mutta joo, en mä tiedä. Kai tästä näitä on niinku eri värisiä, mutta ei tässä niinku esimerkiksi koko perhettä ole kerättäväksi. Nämä kaikki on saman näköisiä vissiin ulos. Joo, kaikki on niinku
Ei oo, kyllä, kyllä on. Mitä minä sekoilen? Kyllä voit kerätä koko pipsapossuperheen tai possuperheen ostamalla näitä pipsapossumunia. Ja minä nyt sitten sain tällaisen sinisen, jolla on ripset ja en tiedä kuka kyllä hän niistä hahmoista on, mutta se oli positiivinen yllätys. Yksi lisäpiste siis, eli 3/5 vai? Joo, kyllä, mennään sillä. No sitten on meidän vuoro tulla täältä ja päästä sinun poskeesi. Joo, eli tässä olisi 2 tällaista vähän isompaa suklaapupua. Tää on kyllä niin kivasti paketoitu, että mua vähän harvittaa kyllä sen avaaminen. Tää nyt on vaan tämmönen perinteinen suklaapupu, jolta nyt sitten, tää on taas tämmönen syön korvat ensin. Mutta katsotaan. Avataan kuitenkin tämä hieno nyt, että se ei sitten harmita. Otetaan se harmitus nyt heti tässä ensimmäisenä pois. Pääset sieltä paketista. Pääsin vapauteen! Jee! Joo, mutta... Korvan lähti! Aivan... Aivan joulukalenterisuklaan makuinen. Aivan joulukalenterisuklaan makuinen. Joten... 4/5 sanoisin. Sanoisin, että 4/5. Joo. Laitetaan hänet siihen ja sitten meillä on tää minun vuoroni päästä sinun suihisi. Huuhuu. Isopupunen. En tiedä mikä hänen nimensä on, enkä välttämättä halua tietääkään. Avaan tän nyt vain tällä, koska näistä mun mielestä täytyy ottaa se haukku näistä korvista aloittaa tää syönti siis. Ja... Koska sen voi sitten paketoida takaisin ja antaa jollekin pääsiäisyllätyksenä, eikä se huomaa yhtään mitään. Ei, tämä ei ole taas kyllä hyvä. Yksi kautta viisi. 1/5 isolle pupulle. Yäk. Mä en muista, milloin mä olisin viimeksi syönyt näin paljon suklaata. En edes jouluna. Mutta pääsiäismunat on nyt käsitelty, arvosteltu. Ja voittajahan meillä oli se Mauri Kunnaksen muna, joka yllätti, Kinder-kopio, josta sai vielä mun mielestä ehkä kaikkein hyödyllisimmän yllätyksen, eli tämän pyyhekumin. Joten Mauri Kunnas, onneksi olkoon, olette voittaneet tämän. Pitiks meidän vielä testata tää? Piti. Mun täytyy käydä hakemassa tähän siis vettä, joten palaan pian. No niin, nyt on ankan sisälle lisätty vettä. Sitten ohjeen mukaan niin kun nämä täytyisi täältä ottaa nämä munat pöydälle. Ja tää ankka sit laittaa jotenkin pyörimään ja se ruiskii No ei se kyllä mitenkään ihan hirveän tehokkaasti nyt tää vettä ruiskii. Mitä helvettiä. Eihän tänne, siis kun ei tänne ankkaa edes mahu niin paljon vettä, että nää vois kastua kokonaan, mutta siis kastellaan nyt tässä pöydällä tämä, niin näette mikä tästä syntyy niinku lopputulokseksi. Aivan järkyttävää paskaa, elikkä täältä tulee tämmösiä, en tiedä näkyykö se nyt siinä kamerassa, mutta tämmösiä värjättyjä munia sitten. Ei hyi. Ei pelastanut tämäkään nyt sitten Kinderiä tuolta kilpailulta Mauri Kunnasta vastaan. Mutta hei, toivottavasti jaksoit katsoa tämänkin videon loppuun. Oikein oikein mahtavaa pääsiäistä kaikille. Toivottavasti se on ollut teillekin munarikas. Jos ei ole, niin muistakaa muistuttaa siitä tai kävelkää lähimpään kauppaan. Hei, mahtavaa viikon starttia kaikille. Toivottavasti tykkäsit tästä, sulla on meidän kanava jo seurannossa. Ja tosiaan kommentoi tuonne alas, että minkälainen se sinun lempimunasi. Nähdään jälleen ensi viikolla. Se on morjentee!